Olen Mikko Kuosmanen, SSMY:n eli Särkisalmen seudun metsästysyhdistyksen sihteeri. Jäsenenä olen seurassa ollut vasta 4 vuotta ja siitä sihteerinä 1,5 vuotta. Seurahan on vanha. Vietettiin viime marraskuussa 70-vuotisjuhlia, eli perustamisvuosi on 1954. Joo, ja hankkeen nimihän tosiaan on Luonnon ystävien taukopaikat, kun haluttiin vähän investoida ympäristöasioihin, eli aurinkopaneelit tänne katolle ja sitten vähän rakentaa näitä laavuja ja kotaa tänne niin oman kuin muidenkin luonnossa liikkujien käyttöön. Laavut on sitten sijoitettu tänne pitkin meidän 6500 hehtaarin metsästysaluetta, ja siinähän saa sitten ihan kuka tahansa luonnossa liikkuja pysähtyä taukoa pitämään ja makkaraa paistamaan ja kahvia keittämään. Kestävästä kehityksestä kun puhutaan, niin aurinkopaneelithan meillä on tässä majan katolla ollut toiminnassa vajaan vuoden verran, mutta aivan selvästi omat sähkölaskut tuossa sitten kevät- ja kesäaikana väheni, että kyllä niistä siinä mielessä iloa on ollut. Näin sihteerin näkökulmasta LEADER-hanke on ollut selkeä. Totta kai ymmärretään, että siellä täytyy paljon niitä taustatöitä tehdä ja paperitöitä, byrokratiaksikin joku sitä kutsuu. Ja meidän puheenjohtaja siinä on oikeastaan tehnyt sen suurimman työn, mutta ihan yleisesti voisin sanoa, mitä sivusta on seurannut ja muutaman kerran ollut mukana, niin yhteistyö on sinne viranomaisiin sujunut tosi mukavasti, että ollaan oltu niin kuin tyytyväisiä yhteistyöhön ja kaikki sitten maksut sitä myötä, kun ollaan niin omat hommat hoidettu, niin on tullut ripeästi ja ajallaan. Että siitä ollaan tyytyväisiä. Uskallan suositella muillekin.